Kuumena uumissa 220. No. Levitä perunat. Hyi saatana. Puolet pussista. Oi saa! Kato nyt koko pussi, eikä se pitää haittaa, mitä täällä muuta lukee. Että puolet pussista kypsänä. Eli näitten, tässä koko pussi, tää pitää varmaan olla joku 50 minuuttia. Ehkä tunti. Kunnes perunat ovat kauniin ruskeita. Ei kurmaa ruskeita. Koko pussin valmistukseen 40 minuuttia. Kääntää useamman kerran paiston aikana. Mausta valmiit perunat makuusi mukaan. Joo. Makuuni mukaan. Sitten vähän mausteeksi munaa ja siivet. Noin. Nyt vaan pitää odottaa tätä uunilämpöä, niin kuin ei tää valu sammunut vielä. Odotetaan. No niin, sitten avataan uuni, otetaan ruoka ja laitetaan se uuniin paistumaan. Nyt vaan odotetaan se tunti, niin se kanakin paistuu siellä.